Kertosäkeen tekemisestä on tehty ihan taidetta. Varmaan Max Martin osaisi kertoa sitä vielä tarkemmin. Mutta on olemassa jotain tiettyjä juttuja, jotka helpottaa sitä kertosäkeen tunnistettavuutta, laulettavuutta ja sitä, että se istuu paremmin siihen kappaleeseen. Mä kerron tällä videolla mun omat tipsini tohon. Ja jos oot uusi, niin tervepä tuloa. Mä oon Raitio ja Johannes, muusikko. Ja tää on Outo Nuotti-kanava. Mietitään, mitä sä haluaisit sun kappaleen olevan yleisölle. Lähdetään siitä liikenteeseen, että haluaisitko sä, että ihmiset tunnistais sen muiden kappaleiden joukosta juuri sen sun kappaleen. Monille kertosäkeestä tulee mieleen sana kaupallisuus ja heti semmoinen yökreaktio. Mutta jos mietit jotain sun lempparibiisiä ja mä pyytäisin nyt sun hyräileen sitä, sä todennäköisesti hyräilisit mulle sitä kertosäettä, koska sä haluaisit, että mä tunnistaisin sen mahdollisimman nopeasti. Ihan samalla lailla, kun sä kertoisit jostain ihmisestä, jos sä halusit, että mä tunnistaisin se tyyliin vaikka, että se pitkä tyyppi, joka kulki aina ohi tuosta sateenvarjonkaan. Asioita, mihin pystyy tarttuu. Samalla lailla tekemällä tiettyjä juttuja sun kappaleeseen, sä voit tehdä sitä tunnistettavemman. Jos et halua, niin mä kysyisin, että miksi sulla on kappaleessa sitten kertosää, koska jo pelkkä sanakin kertosää viittaa siihen, että se sää kerrataan, se osio kerrataan. Miksi kerrataan joku osio, jos haluaa, että se ei jää edes mieleen? Joten vaikka jotkut ihmiset sanoo ja vieroksuu sanaa kaupallisuus omassa musiikissaan ja siitä puhuttaessa, niin kuitenkin lopulta haluaa sitä kappaleeseensa ja se ei ole ollenkaan niin yksinkertaista toteuttaa. Eli kaikki vaikuttaa kaikkeen. Hyvät sanat, rytmiikka, melodia. Kappaletta kannattaa muutenkin lähestyä kokonaisuutena, ei vaan pelkästään kertosäkeenä. Mutta tällä videolla mä yritän antaa vihjeitä, millä lailla juuri kyseistä kertosäättä pystyy parantaa. Ja lähdetään liikenteeseen sanotuksista. Tässä vaikka yksi esimerkki. Vie minut kauas pois, oi ikuisuuteen. Tämä ei ole hyvää lyriikkaa, koska tuosta puuttuu tunnistettavuus. Sä varmaan mietit, että kaikki lauseet on tyyliin käytetty, että mitä sitten pitäisi sanoa. Sä pystyt aina vaihtamaan näkökulmaa. Ja oikeastaan näkökulma on se homma juju. Sä pystyt puhumaan tämmöisistä yleisistä asioista, kuten vaikka rakkaus ja ikävä. Helposti lähestyä miljoonittain erilaisilta näkökulmilta ja keksiä aina oman uuden tavan sanoa se asia. Pienetkin sävyt siellä näkökulmassa ja sen millä lailla sä sanot sen asia tuo itse asiassa ison persoonallisuuden siihen sun tekstiin. Keskity myös sanojen rytmiikkaa. Osuuko sun sanat ikään kuin siihen tahdeille vai pyöriikö ne sen tahdin ympärillä? Jos mietit kaikkein kaupallisimpia biisejä, niin huomaat aika nopeasti, että ne itse asiassa osuu siihen ykkösillä ja menee aika pitkälti sen tahdin mukaan. Esimerkiksi vaikka me otetaan Hit me baby one more time. Se osuu ykköselle. Hit me baby one more time. Joka on tavallaan ihan suora taka. Back streets back, all right. Tai mikä tahansa noista mega jätti pop hiteistä. Mutta siis tää pätee myös moneen muuhun kappaleeseen. Ja sä voit verrata tuota omaa. Sanoma on myös semmoinen asia, mihin kannattaa kiinnittää huomioon. Kirjoita vaikka itselle yhdellä lauseella, että mitä sä todella haluat sanoa sinne kertosäkeessä. Mikä se on se todellinen sanoma? Ja jos sä pystyt sen sanoon yhdellä lauseella sillain, että se ymmärtää, niin uskoisin, että myös se kuulijakin pystyy sen ymmärtämään. Kontrasti on seuraava asia, minkä mä nostasin esille. Ja mä tarkoitan sillä sitä, että erottuvaisuus säkeistön ja osioiden välillä, eli säkeistön ja kertosäkeen välillä. Jo nostamalla muutamaa ensimmäistä nuottia kertosäkeestä, sä saatat saada sen erottuun siitä säkeistöstä ja ikään kuin popsahtaa esille. Kontrastia on myös rytmiikka. Mieti sen säkeistön rytmiikkaa. Jos sen säkeistössä on paljon sanoja ja niitä tulee tiheesti, koita tehdä kertosäkeestä vähän ikään kuin lyyrisempi, maalailevampi, jos on vähemmän sanoja. Tämä on myös sellainen asia, minkä mä nostasin esille nimenomaan tuossa kontrastissa. Koita keksiä rytmillisiä, melodisia, laulullisia tapoja yllättää se kuulija sillä tavalla, että se koko ajan ikään kuin pitää mielenkiinnon. Ja sen jälkeen tsekkaa, että tuliko siitä liian outo, tuliko sitä rytmillisesti
liian outo, onko se vielä laulettava, kysyy itseltäsi näitä kysymyksiä. Mun oma henkilökohtainen toimiva kikka on itse asiassa se, että kun mä oon tehnyt kertosäkeä, mä koitan tehdä osioa, mikä on sitä kertosäettä vielä parempi. Useissa tapauksissa käy niin, että se jälkimmäinen osio tulee lopulliseksi kertosäkeeksi. Toivottavasti näistä oli apua ja löydät omaa juttuusi jonkun vaikka pienemmänkin jutu. Usein pienet jutut on niitä kaikkein isompia juttuja. Mä voisin puhua tästä vaikka kuinka kauan. Mä teen ilman muuta uuden videon, jos haluatte. Kertokaa kommentteihin ja tykkäkää, jos tykkäätte. Ei muuta kuin nähdään. Moikka!